in this bitch, yeah. Carrots, they all in my ear, yeah, yeah. I got Pierre in this bitch, yeah. I got these hoes in this bitch, carrots, they. Jos halutaan mestareita, niin pitää voittaa kaikki. Joskus se olisi mukava ottaa se helppo tie, mutta ei oteta nyt tällä kertaa. Nyt kaivetaan ison lapiolla.